Jes Lumi, minkälainen tilanne joukkueessa tällä hetkellä? Kyllä mä sanoisin, että hyvä tilanne. Vaikka viime ottelussa tuli tappio, niin kyllä treenissä mun mielestä näkynyt pelkkää positiivista energiaa ja semmoista hyvää valmistautumista. Entä mielentila? Siis vaikka hävittiin, niin mun mielestä ei me huonosti pelattu siellä. Ei se ole mitenkään, ei me masentuneet olla. Nälkäisin lähdetään Vepsuun vastaan. Honka on pelannut tällä kaudella 4 kertaa Vepsuun vastaan. Vastustajaliikkeet on varmaan tiedossa. Joo, on. Niillä on tullut pieniä muutoksia nyt tämän elokuun siirtoikkunan aikana, mutta se joukkue tai se niin kuin pelitapa ja semmoinen on aika lailla sama, mitä se on ollut. Se on meille hyvin tuttu. Me tiedetään kyllä, mitä on tulossa. Miten se Vepsu sitten voitetaan? Vepsu puolustaa mun mielestä hyvin ja tiiviisti. En mä usko, että se mikään niinku erityinen lääke on. Se on vähän sama kuin millä kaikki muut kingit voitetaan. Pallo liikkuu nopeasti ja pallo laitetaan pussiin. Sitten, miksi yleisö kannattaisi tulla sitten katsoa matsin? No ainahan Hongan matsin pitää tulla katsoa. Siellä on hyvää ja viihdyttävää foodista, niin kuin se sanonta kuuluu. Tulos veikkaus vielä. Me otettiin siellä 2-0 pataa, niin ei kannata 2-0 pataa niiltä täällä.